Terve, se on Jussi, Kalle ja Santtu täällä taas. Tänään me vastataan tosiaan kysymyksiin. Paljon on pyydelty, että Santtua näkyisi taas videolla, niin meillä on nyt Santtu täällä taas videolla. Täällä ollaan. Ootko sä, Santtu, ikinä maistanut vahingossa Megaforcea? Oma joskus se oli ihan hirveätä paskaa, niin kuin Megaforce on. Näinhän se on. No mikä on Santun lempi pornosivusto tänä päivänä? En mä tiedä, mä en tiedä mitä mä oon. Mä oon katsellut vaan sieltä netistä ihan ilmaisia videoita. Ei oo pikkukakkonen enää. No sielläkin tulee välillä käytyä kyllä. Mitä mieltä oot Niilo 22 kullin vilautuksesta? No Niilo 22 voi vilautua sitä kullia omaan suuntaansa ihan rauhassa. Mä oon ihan varma, että se oli niinku tarkoituksella tehty, sen näkee siitä videosta. Se vaan halus vittu flexaa meille katkarapukulleille, kuin siellä on vittu Lempäälän jättijööti oikeesti. Mikä on Santun vakio viikonloppujuoma? No se vähän riippuu, yleensä jotakin karhua tai sandelsia. Ja kyllä nyt Santtu Santtua juo, perkele. Santtu, miksi meteoriitit ländää aina kraatereihin? En mä tiedä, se jotenkin se vaan niinku, se jotenkin vaan tähdätään sinne ehkä. No avaruus noiden olentojen ohjuksia. Näin se on. Mikä on sun lempiviikonpäivä? Varmaan lauantai, vaikka onko se viikonloppu? Sovitaan, että se on viikonpäivä tästä eteenpäin. Mikä on, Santtu, sun lempienergiajuoma? Kongstrongi tai Red Bulli. Nykyään, koska ES ei voi enää juoda. Jep, Kongstrongi on kyllä vitun kova. Hikoilisitko mieluummin majoneesia vai ulostaisitko pesäpallon? No, hikoilisin mieluummin majoneesia kuin ulostaisin pesäpallon, koska pesäpallon ulostaminen sattuu suht paljon. Joo, mä sanoisin kyllä sama. Se olisi kummatkin kuulostaa tosi ikävältä, mutta majoneesi ei ole niin paha. Okay. No, sitä voisi laittaa hampurilaisen väliin. Illallinen Jay-Zin kanssa vai liput Mike Tysonin viimeiseen otteluun? En mä tiedä. Mä en kyllä yhtään kuuntele JZ, mut Mike Tyson on aika vitun boss-ukko, niin ehkä mä menisin sinne Mike Tysonin keikalle tai otteluun. Sitten vois kysyä siltä, että millaista oli nuolla sitä sammakkoa. Tietää, kun Mike Tyson nuoli sitä sammakkoa. Mitä vitun sammakkoa se on nuollu? Se on sitä huumesammakkoa. Mieti, kun sulla olisi semmonen sammakko, mikä trippaa aina, kun sä käyt nuolaseen sitä. Nois. Milloin Santun salivideoustia? No niitä voitais jossain kohtaa alkaa kuvailemaan, kyllä. Onko Santtu muuttanut jo omilleen kautta, aikooko muuttaa? Aion muuttaa, en oo vielä, mutta jossakin kohtaa olisi kyllä ajatuksena muuttaa omaan kämppään, kun ei jaksa mutsin nalkutusta kuunnella enää. Mikä Santusta tulee isona? Eikö se oo jo aika iso? No niin, ehkä joku YouTubettaja, jos mä tästä vähän vielä jossakin kohtaa kasvaa. Oletko ollut Hurhurin kanssa tekemisissä lähiaikoina? Jos puhut mulle, niin joo, mä puhuin Hurhurille viimeksi tänään. Niin tänään aamulla varmaan ehkä 5 tuntia sitten pistin sille kuvan tosta mun uudesta tietokoneen kotelosta. Ja mä annoin sille ton Paavo Pesusienipuvun. Me oltiin siis semmosessa Yle Meetissä jonkun aikaa sitten. Ja mä annoin sille sen Paavo Pesusienipuvun, että se pistäisi sen jossain ihan just imusvideolla päälle. Mutta äijä ei oo muistanut. Äijä on vitun laiska. Oikeesti käykää kommentoimaan Hurhurille, että missä pesusieni? Missä se vitun pesusieni on ihan niinku rehellisesti? Et siis se on kyllä oikeesti oli yksi mun elämän absurdeimpia hetkiä, kun olin siellä niinku sellaisessa Yle Meetissä, Yle tapahtumassa. Ja sit mä pelasin siellä Lakon ja Herban kanssa Smashia. Niinku miettikää tota vittu, mitä mä oon tehnyt elämässä, että mä pääsen pelaamaan Lakon ja Herban kanssa Smashia. Mä olisin niin toivonut, että niillä olisi ollut siellä niinku Mario Kartti, niin olisi ollut jotain, missä mä niinku pärjään oikeesti, koska mä en osaa pelaa Smashia vittu yhtään, mutta mä lupaan, mä oisin tuhonnut Lakon ja Herban Mario Kartissa täysin. Ne ois jäänyt vittu 5-0. Ei mitään chanssiä. Oisit ottanut muut mukaan. Mä oisin voinut pelata ne mashit niitä vastaan, kun mä oon hyvä tappelemaan. No ei alkaa, hän tuossa on jokee vlogissa. Torstain vlogi. Ja nyt. Pyyminen näyttää menevän. Hänen kaveri XDGamer37 kuvaa videota. Ja vlogi. Ja oli siellä Edge Speaks ja Justimuksen kai Sami ja Hurhurit ja noin, ja se oli aika crazy oikeesti, semmoista high lifea julkisten kaa. Sellaista on. Tinket ja sit ne muut naistubettajat, mitkä mä tiedän naamalta, mutta en muista niiden nimeä. Maistuuko salami? Ei. Mulle maistuu salami, mut ei salaatti. No mulle maistuu salaatti. Millaista musiikkia kuuntelette? Heavy metallia. Mä kuuntelen pelkästään musiikkia, missä tummahkot mieshenkilöt räppää siitä, kuinka paljon niillä on naisia, rahaa ja huumeita, koska mä en muuten pysty samaistumaan siihen musiikkiin.
Oliko Jusu vittumainen isoveli lapsena? Oli, se kyllä välillä aika vittumainen. Mut Santtu oli myös vittumainen pikkuveli. No se on mun prioriteetti, se on mun tehtävä. Niin. Niin sunkin tehtävä on olla vittumainen. Sit mun tehtävä on olla takaisin vittumainen, että sä tajut, ettei voi olla vittumainen. Niin, kyllä. Mikä on Santun body count? Onks toi se, kuinka monta oot pannut vai se, kuinka monta oot tappanut? No riippuu, jos se on tappamisessa kiinni, niin en yhtään. Enkä oo pannukaan juurikaan ihmisiä. Paljon Santtu painaa vs Jusu? Pitäisikö kattoo? Onko sulla puntaria jossain? On mulla. Onhan mulla puntari. 55,8 vaatteet päällä. No niin, nyt Santtu näyttää. Santtu näyttää. Kohta menee rikki toi sun vaakas, kun mä painan niin saatanasta. Mitä se näyttää? 124. Eikö Santtu painaa yli tuplasti enemmän kuin minä? Eli älkää tulko tuulemaan mulle. Jusulle voi vittule, se on tommonen kukkakeppi. Ei kuule, sieltä tulee serbialainen mafia perään, jos sä mulle vittuilet. Joo, no jos sä haluat serbialaisen mafian sun perään, niin sit vittuile Jusulle, mutta jos et sä halua legistisesti vaan turpaan, niin älä tuu vittuile mullekaan. Vituttaako Zeta-rodun humanoidit? Kyllähän ne vituttaa, ne on vittumaisia. Ne on vittumaisia olentoja. Ja väitetään, että maan alla tunnelistossa olisi asunut tämmöinen maa ulkopuolinen rotu nimeltään Zeta. Ja tämä sodankäynti tätä Zeta-rotua vastaan on aloitettu tammikuussa 2016. Kysymys Santulle. Aikooko Santtu ikinä ryhtyä politiikoksi? Ja jos ryhtyy, niin koska ja missä häntä pääsee äänestämään? Varmaan Pirkanmaan tuolla vaalipiirissä. Onko Santtu Zodiac Killer? Entä jos onkin? Jep, entä jos onkin. Mutta eikö Zodiac Killer ollut joskus tyyliin 80-luvulla? Ei, se oli vittu 60-luvulla. Mut voinhan mä olla siitä huolimattakin Zodiac Killer. Mut entä jos mä oonkin vaan syntynyt uudestaan niinku uuteen ruumiiseen vaan? Milloin Pasi Viherhon kanssa kahville? Mä haluisin kovasti, mut Pasi ei oo vastannut mulle. Mä oon pistänyt sille sähköpostiin, mä oon soittanut sille, mä oon pistänyt sille niinku tekstiviestiä, mä oon pistänyt sille IGDM:ssä. Soitetaanko Pasi Viherholle ja kysytään, milloin pääsis kahville? Ei se Pasi ei varmaan halua mennä mun kanssa kahville. Mä luulen, sitä ei kiinnosta vittuakaan katsella mitään helvetin VT:jä, mut se on vähän surullista, koska kuten saatatte tietää, Pasillahan on, oliko se eturauhassyöpä, joku syöpä kuitenkin. Nice. Niin saattaa olla nyt viimeisiä hetkiä, kun pystyis Pasia näkemään, että Pasin kiljua pitäisi päästä kyllä maistamaan ehdottomasti. Sitä pitäisi päästä, joo. Tän takia muistakaa runkata, etteiköhän niinku Pasi Viherholle tulee syöpä. Tulee kullisyöpä. Ai se auttaa siihen vai? Juu. Mitä vittua? Mielipide suolakurkut, 5/5, ehdottomasti. Suolakurkut on hyviä. Mä en silleen niinku hampurilaisen välissä, mä en välttis tykkää niistä niin paljon, niinku kyllä mä syön ne siellä, mut jos mä teen esim. Himassa ite hampurilaisia, niin mä en pistä sinne suolakurkkuja, mutta mä söisin niitä vaikka suoraan purkista. Mulla on kans toi sama. En mä ota niitä pois niinku mistään mun mäkkärin tai BK-hampparista, et niinku Mä kuitenkin oon maksanut niistä suolakurkuista, niin kyllä mä sit niinku syön ne suolakurkut kanssa. Et saman verran se hamppari maksaa niiden kanssa ja ilman. Mähän keksin, että tehdään joskus semmonen haaste, että vedetään suolakurkkua ihan helvetistä ja katsotaan mitä tapahtuu. Onko Santulla vieläkin se ujo tyttöystävä? Ei, se lähti jonkun toisen mukaan. Sillä oli se joku toinen, ainakin jossain livestreamissä pyörimässä. Joo, no se paljastuu valehtelevaksi, niin kuin tiedätte, jos olette seurannut mun kanavaa. Ja tiedätte myös taustat, jos olette seurannut mun kanavaa. Menkää nyt katsoa niitä mun kanavan videoita, herran jestas. Jep, siellä on jotain hullua draamaa oikeasti, salkkarit. Onko Olavi kissa? Ei vitus, Olavi on niin koira kuin voi olla. Se on kyllä aikamoinen koira. Ei ole koirempaa koiraa oikeasti, on semmonen mikä vittu juo vessanpöntöstä ja vittu jahtaa omaa häntää ja se on muutenkin vähän semmonen omalaatuinen. Jep. Se on ehdottomasti koira. Ehkä yksi koirimmista koirista, mitä meillä on ollut. Mikä on Santun lempipeli? Eikö tällä hetkellä Protector Zero Shooter? Mun täytyy sanoa itse, että toi Tears of the Kingdom, Zelda Tears of the Kingdom, se oli ihan vitu hyvä. Ja se on varmaan onkin hyvä peli. MP Marko Boy 87 Känni Livet, ne on ihan laatukontenttia. En oo kattonut kyseistä henkilöä kännissä, enkä muutenkaan. Marko Boy on asiallinen ukko.
helvetin asiallinen ukko. Sitä kun pääsisi haastattelemaan, mutta sekin siitä kieltäytyy. Se ehkä pelkää silleen, että tein siitä semmoisen negatiivisen videon, mutta oikeasti haluaisin vaan niin kuin haastattelemaan Marko Boita, että en ole tulossa tekemään mitään semmoista hitbiissiä. Pitäisiköhän, vois kuvaa Tallan kanssa uuden video. Haluaisin mennä morottaan Tallaa uudestaan, kun on nämä paremmat mikitkin ja kaikkea. Mm. Mut joo, tossa oli kaikki kysymykset tällä kertaa, kaikki järkevät ainakin. Että me varmaan Santun kanssa mennään tästä. Tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää ja mä jätän Santun kanavan tohon pinnattuun kommenttiin tai sit deskiin. Joo. Saatte etsiä missä helvetissä se mahtaa mennä. Laita tähän joku hauska meemipätkä tähän videon loppuun. Selvä. Moi.